Moikka, tulin tänne nopsaa tänne lastenhuoneeseen puhumaan, kun tää oli ainut rauhallinen paikka. Mutta mistä mä haluaisin tänään teille puhua on siitä, että sosiaali- ja terveysala on viime aikoina näyttäytynyt talouskeskustelussa ylimääräisenä kulueränä. Mutta mihin nähden ylimääräisenä? Ihminenhän ei synny valmiina menestysyksinä, vaikka kuinka kovasti meidän maamme hallitus haluaa uskoa tähän narratiiviin. Ihminenhän syntyy pienenä avuttomana ja vanhetessa haurastuu. Mä näen, että meidän yhteiskunta on elävä rakennelma, joka toisena horjuu, toisena vahvistuu. Kuten ihminen, yhteiskuntakin tarvitsee hoivaa ja huolenpitoa. Ja miksi tätä ylipäätänsä hoivaa pitäisi innovoida pois? Eikö hoivaamisessa ole kyse siitä, että siinä viipyillään, ollaan läsnä, ollaan tukena? Kuten olemme saaneet huomata, että hallituksemme on maalannut mielikuvaa siitä, että yksityinen sektori tuottaa valtion taloutemme rahaa, taas vastaavasti julkinen sosiaali- ja terveysala tuhlaa. Ja tämä on mun mielestä aika absurdi ajatus. Todellisuudessa yhteiskuntamme tarvitsee entistä enemmän meidän ammattilaisia nyt ja tulevaisuudessa. Ja siksi mä haluankin tällä nyt puheena nostaa esille niin nuo monesti näkymättömät kädet ja sydämet. Mä haluankin kysyä nyt tässä teiltä, kuinka paljon voittoa katoaisi, jos tästä työstä pitäisi maksaa työpanoksen mukainen hinta? Voidaanko me siis todeta nyt yhteen äänen, että sosiaali- ja terveysala on mahdollistaneet meidän yritystämme talouskasvun? Mun mielestä on aika päivittää ajatusta siitä, mitä tavalla me ajattelemme sosiaali- ja terveysalan työstä ja antaa se arvostus heille. Ei mun mielestä sosiaali- ja terveysalaa tarvitse nostaa talouden keskiöön, vaan se on jo siellä. Mun mielestä on tyhmää ajatella, että hoiva ei tuota mitään. Hoiva tuottaa todella paljon. Hoiva tuottaa hyvinvointia, kohtaamista, lämpöä, kaikkea sitä, mitä sanotaan elämäksi. Annetaan se arvostus meidän ammattilaisillemme, koska jokainen meistä voi joutua heidän avun tarvitsijakseen. Ja meidän on muistettava se, että he eivät ole mikään kuluerä, vaan meidän yhteiskuntamme sydän ja selkäranka. Kiitoksia.